ja Markku, molemmilla 5 pistettä. No. Aika vai. Ei kerennyt, oli vain kädet vaarittain. Jouka, 6 pistettä. Ja seuraavat ovat siis finaalissa. Sergei, 7 pistettä. Oho. Janne ja Vilho molemmilla 9 pistettä. Aki 11 pistettä. Oho. Ensi keltaraan. Ja Ilmari 14. Ai Ilm. Me taktisesti päästä minut ensin ja jään muuta pysäyttämään. Tästä samoin piste. Ja samalla tavalla rinnakkain 5 kierrosta. Ei saa. Ja lisää lenkkiä. Ja muistakaa, yhdellä kierroksella se lisää lenkkiä. Onko kaavurin kauheeksi perkele jäänyt? No sitä ei ole ollut vähän aikaan tarvetta. Siitäpä sen nyt muistaa ja löytää sitten. 110, 14, mukava kun se joskus tulee vielä muistikatkos, kun perkele et muista katsotaan lisää lenkkiä. Joo, eikö se viimeksi jäänyt näin isäpojillaan ja oli niin tiukka paikka, että joka tuolta laijasta lähtee, niin se olisi melkein 500 ensimmäisellä kiekalla ja pois. Jos vähän käy, joka tuolta laijasta lähtee nyt tuolta ihan... Joo, tai sitten jos saapi huonon lähdön, Niin, heti alta niin, pois ja sitten... niin se on. Ja sitten jos se sattuu, että joku siinä on vähän hitaampi keulassa ja... Siinä on sitten miettiminen, jos olet vaikka toisella sijalla, että siinä 2 eillä mennä, että milloin sinne pökä sitten on. Ja sitten jos se kato, se vauhti ei olekaan niin kovaa kato ja joku käy lisää, se on... Justiinsa, niin se on. Kyllä sitä kun seuraa tuota rallycross-kilpailuja satana MM-miehiä, voi vitsi se on tulee... Ne osaa ne miehet sen sukasta. Niin. Siellä on kans se tekniikkajuttu semmonen, että... Siinä häviää paljon. Nyt tekivät virhe. Niin teki. 71 meni ja 110 meni. Joo, virhe tuli paljon. Ei olisi pitänyt tuolta siis, perältä. Niin. Joo, tässä on nyt... Taisin 14 päästä ohi niistä. Oliko siinä 14 numerolla? Joo. Niin kuin sinun pitää kirjata kuka sillä käypi ja kuka ei. Yksi tulee, silloin lisälenkki käymättä. Nelitoistainen ja Ville.
Siellä tuntuu myyhkikkää. Kyllä. Kuin iso aaltona kun nakkasi, kato. Nuo hävisi paljon, töppäilivät tuolla lenkillä. No sitäpä ei tiedä.